reissun toistaiseksi viimeisellä kuvauspäivällä. Ollaan tässä hitsailtu erinäköisiä ratoja läpi ja tää Estebona on ollut kyllä yksi kaikkein parhaista. Yhdestä paikasta pystyy kuvaamaan melkein koko radan läpi. Jäätäviä step-downeja, step-uppeja, porrashyppyreitä ja hyvänä päivänä, kun se kasteltu jo möyhelty, niin todella makea toi pinta. Ja kyllä se tosta kuvistakin näkyy, niin aika hyvä ajo on. Ja mitäs siitä? Pikkuhiljaa rupeaa reissu päättymään ja näihin mahtaviin maisemiin, niin on helppo sanoa, että kiitos kaikille ja on ollut tosi makeeta. Ja ei kannata voittaa, jämsäläinen voittaa. On olemassa kaikennäköisiä muita juttuja maailmassa, mutta jämsäläistä persilinkku ei voita ketään. Ja katos nyt mikä sieltä tulee takaa. Erittäin hieno ja maistuva reissu on ollut. Kiitos kaikille tosissaan matkaseurasta ja perästä kuuluu. Rata on makee. Täällä on kylmätty Siperiasta. Riders. Ei silloin Riders of the Suzuki. Rider of the Suzuki. PV. PV. No. Mitä sanoo Bam Bam? Ei yhtään mitään. Ei mitään. Ei kun se on nykyään bang bang. Bang bang. Missäs me nyt ollaan? Autossa. Transitissa. Kohta ollaan Kaiteessa. Niin vahva ransitti, että hevosillakin on 5 jalkaa. No, Someseppo kaivaa puhelinta, niin se meinaa ajaa tonne Kaiteeseen. Joo. Tuleeko sit kartalukemisesta yhtään mitään? Ei tuu. Ei onnistu. Käytä sit sormen, missä kohtaa me ollaan. Me ollaan... Just lähettiin tosta risteyksestä tonne päin. Okei. Mennään tosta tonne noin ja sitten tosta lähdetään tonne noin ja sit ollaankin melkein Granadassa ja sit ei oo enää kuin pieni alamäki sitten tonne Malagaan ja sit ollaan perille. Noniin, hyvä. Helppo homma. Ei on. Ei tässä oo mitään. Mä ymmärrän miten se niinku kartanluku voi olla niin vaikeeta. Me pystytään tässä kommunikoimaan ihan hyvin ja kartanlukijat aina selittää kaikki jyrkkenee ja kirraa ja niin kaikkea ihmejuttuja. Tässä mä sanon vaan, että oikealle ja vasemmalle ja Seppo vetää niin paljon kuin ranssitti kulkee. Niin. Kaiteeseen. 5 jalkaisten hevosten kanssa on niin paljon helpompi toi homma hoitaa. Niin on. Mitä sä meinaat tehdä nyt sillä kellolla? No, mä oon kuullut, että kaikilla on sekuntikellot aina tuolla radalla mukaan. Joo. Okei. Onks tää niinku valmentaja-asetus Stake 1 ja Stake 2 on se pilli mukaan? No se tarvii se pilli mennä ostaa vielä. Joo, ja sit se Platinum Stake 3, niin siinä on pilli ja lippis. Lippiskin vielä? Joo, se ja tulee sekkari. hirmu kalliiksi. Niin, mut sen takia se on Platinum Stake, eikä mikään ykköstake. No mut siinä varmaan tarvii olla jo jonkunmoinen oppimäärä ennen kuin sitten. Joo, ei se on pro. Siihen on vielä matkaa, mut siihen pyritään. Joo, kyllä. Sulla on akku melkein loppu. Ei palkkea ollenkaan. Aika niin, se on toi jämsä aurinko, kun imee patterit kaikista. Can I take a little picture from your dog? Yes. What is her name? Or his? Hund? Hun, yes. Just like a dog? Hund? Yeah, just like a dog, yeah. Okay. Hey. Hi. Oi. Say hello. Hello. Oi. Mikä?
toimii.